Mä en kyllä tiedä yhtään, mitä mä tekisin tänään. Käytiin äsken Juuse Eetun kanssa syömässä mummilla. Kävi äsken niin koominen tilanne, kun mummi alkoi katsomaan Eetun fidget spinneriä siis. Mistä se tulee siihen, että se vauhti kiihtyy? Onko se jotenkin käteensä? Paljonko nämä maksaa? Vähän riippuu. Niin kun mä ajattelin, että jos mun pitäisi ostaa railille, että se, kun se istuu ja kahtoo telkkaria, niin se pyörittää. Mutta nyt mä oon lähdössä käymään Tanin kanssa frisbeegolfamassa. Mä menen eka Tanille ja siitä sit käytetään. Mennään frisbeegolfamaan ja sit se katsotaan, mihin päivä johtaa sitten. Mulla on illalle vähän plääniä, mutta... Mutta mennään sillä, että tähän on tullut. Jees, me lähdetään Taninkaan ja tämän mä lukin itseasiassa kyyti. Lähdetään heittää frisbeegolfia. Mä jätän kamat tänne, tehdään kuuluisaa sänkysiirto. Just tultiin heittämästä ja voi kyllä sanoa, että pitkä hihainen paita oli huono valinta. Mut me tehdään vähän ruokaa, niin kattokaa te sille väliin meidän fiiliksiä sieltä kentältä. Voi pojat, mikä päivä on ollut. Varsinkin jos ottaa huomioon sen, että mulla ei ollut mitään suunnitelmia tälle päivälle vielä aamulla. Et erittäin toimintatäyttöinen päivä. Harmi, että mä oon kuvannut teille niin paljon, mitä mä olisin ehkä tänään pitänyt, mutta nää. Mä oon silti tyytyväinen tähän vlogiin. Nähdään huomenna. Nukkukaa hyvin. Mäkin nukun. Sellaset setit sieltä. Kun kamera ei tapahtunut mitään, mutta seinä otti sitä osumaan. Kurmea.